Koulutussäästöjen kaataminen. 260 miljoonaa. Puhuttiin niin, joo, mutta mennään eteenpäin. No eihän tästä nyt mennä eteenpäin. Niin puhuin koulutussäästöistä, olitte hallituksessa hyväksymässä niitä. Ei ole sieltä minnekään poistuneet, vaan saanko, mutta enkö mä saa vastata loppuun saakka tässä? Räsänen vastaa loppuun, rauhoittukaa. Niitäkin kyllä tarvitaan, mutta mä haluaisin jatkaa vielä. Aivan lyhyesti, koska täällä on muutkin odottavat puheenvuoroa. Joo, mutta mä oon saanut niin vähän niin puhua keinoihin tässä. pikkuhiljaa mennään. Kiitos, nyt puhun minä. Eli totta kai tämä on huolestuttava. Yhtään työpaikkaa lisää se, että leikataan ansiopäivää. Tämä on sen verran vakava kysymys. Saamme jatkaa tämän nyt loppuun asti. Me saadaan talouskasvua sillä, että me ankkuroidaan. Nuoret naiset on, kuuntele vähän aikaa, 10% enemmän töissä kuin Suomessa. Kuunnelkaa rauhassa, kerron koko asian. Nyt puhutaan veroista pikkuhetki. Jos kysytään, eikö voi perustella? Pikkuhetki. Sanottiin, että me ei oltaisi haluttu laskea alle Eikö sä ollut hallituksessa silloin? Saanko sanoa? Se nimenomaan on, Juha, nyt älä puhu nyt itsekään päälle tässä, kun syytät meitä muita. Että meidän pitää sopeuttaa 8 miljardia. Anteeksi. Eikö saa puhua tätä loppua, niin kun tulee huolta? Eli sen jälkeen työtä. Eli meidän pitää... Ole ystävällinen, Paavo. Kerrankin kun puhun, voisitko olla keskeyttämättä? Ihan kerran, jos voisit olla. Niin mä olisin kiitollinen. Mä en pyydä mitään muuta. Mä voisin sanoa, että kertaakaan en ole keskeyttänyt sua, enkä yrittänyt äskenkään keskeyttää. Sekä konkreettisesti Saanko mä Päivi puhua vai puhutko sä mun päälle? Eli otetaan uudestaan. Saanko puhua nyt loppuun? Saanko kaikki puhua? Tosiaan... Ei, mutta on kysymys työperäisestä maahanmuutosta. Saako puhua? Ei. Rauhoittukaa nyt kaikki. Saako vai eikö? No niin, Soini, ja tämä on muuten viimeinen puheenvuoro, että menemme katkolle. Soini. Te olette luvannut mulle pitkän aikaa puheenvuoroa, sitten sanotte, että mennään katkolle. Älkää nyt ottako kuumia. Soini sanoo lyhyesti, te vastaatte lyhyesti, sitten menemme katkolle. Se on yhteisen harkinnan tulos siitä. Mä kerron. Antaakaa mun puhua nyt oikeesti. Olennaista on se, että... Soini. Tuosta noin vaan tuu. Soini. Niin. Soini. Kyllä. Olkaa hyvä. Kun tulee hiljasta. Kiitos. Kuinka hiljasta? Niin No niin, saanko minä puhua nyt? Hyvä.